Moi, minä olen Iitu. Tervetuloa prosessille. Moi, minä olen Arttu. Tässä on säätöpiiri. Tällä koneella ohjataan pinnakorkeutta, painetta ja lämpötilaa. Minä olen Miika ja harjoittelen tässä haihduttamon simulointia. Minä olen Ruusu ja minä opiskelen prosessilla kaksoistutkintoa. Minä valitsin itse tämän alan, koska minua kiinnosti tekniikan alat ja minä ollaan kanssa käyty tutustumassa näihin Sampon eri vaihtoehtoihin ja tämä prosessi tuntui jotenkin eniten omalta. Prosessialalla pitää olla kärsivällinen, pystyä tekemään vuorotyötä ja olla joukkuepelaaja. No, me tällä prosessilla opiskellaan muun muassa sähkötekniikkaa, prosessinohjausta, massan valmistusta, paperin ja kartongin valmistusta sekä niiden jalostamista. No, tyypillinen koulupäivä alkaa yleensä 8:00 meillä ja sitten se kestää sinne 2:00 tienoille, 2:30 ja meillä on päivän aikana yleensä paria eri oppiainetta ja sitten meillä on myös näitä alan omia aineita tai semmoisia esimerkiksi labrapäiviä meillä täällä prosessilla. No, valmistumisen jälkeen mä toivon, että olisin itse jossain prosessialan yrityksessä töissä. Nähdään prosessilla.